Joo, eli sinne alakopätkässä näytin, mistä tänne osti torin kengästä, niin kävin ostamassa. Siinä torin lajalla Iisalmessa niin on niin kenkäkaappias ja se on 47 vuotta ollut siinä. Ja siksi minä haluan tukkia tämmöisiä yrittäjiä just kun tämmöistä paikasta mieluummin hankin tavarata, kun se myypi siinä kenkiä. Joka päivä oli ilma oli siellä pakkasta 30 tai 10 astetta, satoa tai pahaista, niin se on siinä. Ja 47 vuotta on tosiaan ollut koju siinä, missä myypi, niin kyllä se vuottii tietynlaista luonnetta. No tosiaan ostin tämmöiset Nokian kengät, tinsulate. Just niin kuin ylleskään niin kuin pilikille ja näillähän pystyy pilikille kalassa ja on lämpimät kengät ja testata vielä sitten tuossa pihalla niitä ja minä siinä torilla kuvassa sen pätkän, niin mulla on tästä kamerasta unohtunut tuo tuulenvaimennus pois, en sanonut mitään silleen pätkästä mitä hän puhuin, niin piti tässä nyt kotona tehdä erikseen tästä sitten pätkä, mutta tosiaan niin on hyvätuntuiset kengät. Kylläpä niillä passaa pilikireissuja ja sun muita sitten, muitakin arkitouhuja tehdä. Onpa kuule hyvät kengät jalassa ja lämpimät. No eikä te nyt ihme, kun ne minun entiset kengät, nehän on semmoset, missä on semmonen irrotettava huopa. Ne on ostettu yllätys Tokmannilta. Niin eikä niiltä voinut oottukaan mitään, mutta nämä on kyllä niin. Jämäkän tuntuu, että hengittää hyvin ja lämpimät. Tähän ei nyt ole kunnon kalakengät pilikille ja noin. Ja tää lähtee tuossa kiuru vielä käymään. Nää sitä lähettää sitten kylille. Tällä muualla lähettää, niin ei mulla ole kuin verkkahousut ja sitten nämä kengät pitäisi jalakkata. Ei sitä, että sitä ruveta hienostelemaan tästä mihinkään missikissoihin olla menossa tai semmosia, että nää on ja kaupungissa kun asuu, niin silloinhan piti olla varkku jalassa ja varkut ja tukka laitettu tiellä mitään kuin karvareuhka miehen ja saappat jalakka ja kylille. Nää se homma toimii tällä maalla. Joo. Käydään kiuru vielä tuossa ja kyllä sieltä varmaan tällä viikolla tai en tiedä tällä viikolla, mutta joku päivä tullaan sitten taas uutta performanssia. Kunhan annetta aikaa minun taiteilijaluonteelle päälle, kun se minun pääni, kun se keksii uuden performanssin, se tullaan yhtä äkkiä aina se performanssi-idea tuolla piästä. Mitä sitä niinku tehdään ja näin liikkeestä. Kyllä sitä tullaan performanssia, että ei hätää. Ja ja sehän se nyt on vähän tässä hommassa, että kaikille pitäisi niinku kaikkea olla, että osa on tilannut kanavan nimenomaan sen minun omituisen huumorin takia ja omituisten videoihinkin, että sitähän ne performanssit on, että nehän nyt on ollut pitkään taavolla. Ne ei ole ollut innostusta tehdä, mutta koetetaan nyt vähän kaikille kaikkia tehdä, niin kaikki pysyy tyytyväisenä. Mutta kuitenkin narut pie omissa käsissä silti, että mutta älyätte idean mitä tarkoita. Kalastusvideota tullaan niille, ketkä niitä tykkää ja päivittäisvlogeja, ketkä tykkää vähän kaikille kaikkea ja näin niin.